Hei ihmiset! Olen Linda Seppälä aka Rindalin ja valitsen sinut musikaalin puvustaja, lavastaja vastaava aka henkilö, joka delegoi kaikki nämä hommat eteenpäin ja on suurimman osan näistä musikaalin yli 100 puvusta suunnitellut. Joten hei! Alustavia luonnoksia löytyy kansiosta, löytyy iso kasa. Varmaan ainakin vähän lähempänä. Täältä löytyy kaikkea. Päähenkilöitä myöten. Nämä eivät siis ole lopullisia. Täältä löytyy vaikka mitä. Yeah! Sitten alkaa Pokemoneja. Pokemoneista siis puvuihin on otettu inspiraatio alkuperäisistä ykkösgenerationin Pokemoneista. Nimenomaan niistä ensimmäisestä 151 Pokemonista. Legendaariset mukaan lukien.